Helost halost, elikkä mä mainitsin viime videossa, että tässä videossa me puhuttais siitä copyright jutusta. Mä todennäköisesti puhun tän kaiken päin vittua, koska mä oon huono puhumaan vaan kameralle. Mä oon tubetti joka ei osaa puhua kameralle. Tää on vähän tämmönen, tää on vähän tämmönen juttu. Mutta kuitenkin, eräänä päivänä pieni kaunis Jusu latasi semmosen videon, missä mä katson Wish-mainoksia. Sillä videolla meni tosi hyvin, ja se oli tosi siistiä. Mä olin silleen, että jes ihmiset nauttii siitä videosta. Mä oikeasti työskentelin aika kovaa sen kanssa, koska mä keräsin ne kaikki mainokset ja leikasin sen. Ja epäironisesti mä en tiedä, moni varmaan ajattelee, että nämä on aika läpihuuto juttuja, mutta kun mä koko ajan teen semmoista paskaa, niin mulla menee usein joku kolmekin tuntia helposti editoida yksi kymmenen minuutin video. No, kuitenkin tämä kaunis video, mun rakkauden hedelmä, mitä mä olin odottanut, koska mä olin tehnyt sen etukäteen, mä olin odottanut vielä pitkään, että se tulee ulos, ja sillä meni hyvin. Mä olin tästä tosi ylpeä ja iloinen pieni poika. No, mutta kuitenkin, jonkin aikaa sen julkaisun jälkeen se video otettiin alas. Ja mä en silleen niin kun ajatellut ihan kauheasti tästä asiasta, että mulla on ennenkin otettu false copyright strikeilla niitä videoita pois, ne palautetaan joka kerta. YouTubessa on oikeasti yllättävän hyvä systeemi tuolle copyrightille. Kuka vaan ei saisi ottaa niitä alas, mutta jos joku ottaa ne alas, heti kun YouTube Veksa ottaa kerkiä käsittelemään sen, niin se palautetaan. Tuommoisia klippikollaa se saa tehdä. Sä saat ottaa klippejä jostain, kunhan sä muunnat sen, koska Suomessa on, mä en tiedä, ootteko te kuullut Amerikan Fair Useista, koska siitä on ollut paljon puhetta monesti, mutta Suomessa on vastaava laki kohdassa neljä. Mä en tiedä, onks, kutsutaanko lakipykäliä, tai onko ne edes lakipykäliä, mutta tekijänoikeuslaissa on semmonen kohta, että teoksen muuntelu ja muuttaminen jos joku teosta vapaasti muuttaen on saanut aikaan uuden ja itsenäisen teoksen, ei hänen tekijänoikeutensa riipu tekijänoikeuksesta alkuperäisteokseen, joka on tosi vaikeasti sanottu, että esim. jos sä otat elokuvasta klippejä ja teet siitä elokuvaesittelyn, niin se ei ole enää se sama elokuva, vaan se on uusi teos, jolloin sun tekijänoikeus ei ole niin kuin sen elokuvan omistajan tekijänoikeus alla. Mä sanoisin vielä vaikeammin. Mutta kuitenkin se käytännössä puhdistaa, mut siitä, että mä en ole vastuussa siitä, että mä otan mainoksia Ja toisekseen se käyttäjä, joka otti sen alas, ei ole millään tavalla yhteydessä Wishiin. Ne ihmiset, jotka on töissä Wishillä ja muilla yrityksillä yleensä omistaa nimi xyritys.com sähköpostiosoitteen tyyliin jusuatyle.fi tai jotain semmoista. Kuitenkin se ei ollut yritysosoite. Ja sitten siinä oli vielä se, että sähköpostissa se nimi oli eri kuin se nimi, mikä näkyy siinä videolla. Kun sä kirjoitat sinne TRAIKkiin jonkun nimen, tai sun oman nimen, niin kuin sun kuuluis, niin kun se video otetaan alas ja joku klikkaa siihen videoon, niin siinä läkyy, että tämä video on otettu alas X henkilön toimesta. Ja näinhän siinä kävi. Ja mä tosiaan ihmettelin sitä, että se sähköpostissa on eri nimi kuin mikä siinä videolla luki, mutta en ajatellut siitä ihmeellisempää ja lähetin sinne sen pyydön poistaa sen. Ensin laitoin sille kiltisti sähköpostia ja sitten laitoin YouTubelle sen tekijän oikeusvalitus Vasta ilmoituksen. Ja sitten mä olin hieman vihainen asiasta ja mainitsin siinä ES-videolla, että tuommoiset jonnet vois haastaa oikeuteen, kun harmittaa ja vaatia korvauksia. Mikä on hassua, koska se sama video juonaan ES, kunnes oli normaalipainon, joka oli kanssa hauska video, missä oli mainokset alusta asti ja mikä oli mennyt tosi kova ylöspäin. Sä sait yli 30 000 näyttökertaa vuorokaudessa tai itse alle vuorokaudessa, koska se otettiin alle vuorokaudessa alas. Tämäkin video menee alas, ja mä huomaan, että siinä on sama sähköpostiosoite, eli se on sama jätkä, joka sen otti alas, mutta siinä on jonkun nimi ja puhelinnumero siinä alasotossa. Ja mä mietin, että miksi ihmeessä kukaan halusi laittaa puhelinnumerotaan siihen. Ja me ruvettiin kaivamaan tätä, koska tässä vaiheessa mua ärsytti. Mä tietysti lähetin taas sinne YouTubella vasta ilmoituksen, mutta mä rupesin kaivamaan tätä asiaa, mikä juttu tää on. Tää kyseinen henkilö oli varmasti saanut satoja puheluita, joten me ruvettiin miettimään, että entä jos tää on jokin pränkki, joku kiusausjuttu, no... Me löydettiin hyvin nopeasti tää kyseinen jätkä. Me löydettiin sen jätkän isä. Ja sitten me löydettiin se toinen jätkä, jonka nimi oli siinä toisessa strikessä, mutta me ei oltu vielä löydetty sitä sähköpostimiestä. Sitä nimeä, mikä oli sähköpostissa, joka oli todennäköisesti ottanut nämä videot alas. Me otettiin tämän jälkimmäisen striken nimen isään yhteyttä. Ja sen isältä me saatiin tietää, että kappas kummaa, nämä kaikki kolme poikaa on samassa koulussa. Eli toisen sanottuna todennäköisesti tämä alasottaja oli halunnut kiusata näitä kahta poikaa laittamalla niiden nimet siihen videoon, että niitä kiusataan tai sille toiselle lähetettäisi hemmetisti puhelinsoitto. Me saatiin sieltä se koulun nimi, siltä isältä myös, missä nämä kaikki kolme sankaria on koulussa. Ja sen koulun kautta me saatiin sen rehtorilta, sen yhden pojan vanhempien yhteystiedot. Ja tässä vaiheessa mä olin silleen, että ei, ei jaksa tän enempää hoitaa hommaa, mutta saan tehdä sen, mitä mä lupasin tehdä. Mä ilmoitin poliisille asiasta, ja tää on niin kuin ihan legit rikollinen asia. Sä olet esittänyt, että sä omistat Euroshopperin ja Wishin tekijänoikeudet ja tehnyt mulle kiusaa mun koko päivä työhön ja ottanut mun videon alas. Ja poliisit totes, että ne ottaa vanhempiin yhteyttä, todennäköisesti hyvin pian seuraavana arkipäivänä sen koulun kautta. Ja niiden vanhemmilta vaaditaan korvauksia niihin videoihin, mitkä otettiin alas. Mä veikkaan, että sen isä on hyvin onnellinen asiasta. Tarina loppuu semi No mutta kuitenkin, ne videot on pian takaisin. Mä en tiedä, se jätkä ei välttämättä ole tarpeeksi fiksu palauttaakseen niitä, mutta jokainen päivä, jonka ne videot on alhaalla, on menetettyä mainostuloa. Joten, jos se on fiksu, niin se palauttaa ne videot, mutta jos ei se palauta niitä, niin YouTube palauttaa ne itse joskus viikon parin päästä, ja sen jälkeen te pääsette katsomaan ES-juontivideoa ja vis videoa Se on aika siistiä. Siinä on vessapaperi. Huomenna tulee alisankaa kokkausvideo. Mä tein semmoisen Disney Channel lopetuksen. Miten mikkihiiri menee?